oikein mukavaa keskiviikkoiltaa. Se olisi toisen testin vuoro. Tällä kertaa tämmönen makeampi testi. Elikkä testissä ballerinaa vadelma täytekeksi. Tarkemmin kantulan. Oho. No, kumminkin. Kantolan ballerina vadelma täytekeksi. Ja mä sieltä yhden kappaleen tuohon otiinkin jo. Onpas hyvä. Kyllä. Nämä keksithän toimii. Viisi kautta viisi. Ihan ehdottomasti. Ballerina vadelma täytekekseille. Itse asiassa ostin tuossa vielä tämmösen Angry Birds Space Comet. Tämmöisen juomani. Minä voisin tämänkin kyllä tässä samalla nyt testata. Tää on appelsiinin ja kolan makuinen virvoitusjuoma. On muuten tähän väliin. Valot kun nappaa poikke, niin siellä alkaa olemaan jo aika pimeetä. Kello on 19.57 tarkalleen. Pimeää on jo. Laitetaan tähän valot takaisin. Mut tosissaan, Angry Birds Space Comet. Testataan tässä samalla nyt myöskin. Ballerina kekseli kyllä ehdottomasti 5/5. Mitähän sitä nyt tämmöselle antaisi sitten? 3/5. On niitä parempiakin Angry Birds juomia. Mutta kaipa tämä nyt herää se. Joo. Mut näille ehdottomasti täydet pisteet. Erittäin hyvänmakuisia. Kyllä. Minäpäs lähden tässä kotia kohti sunistelemaan. Ei kun vaan keskiviikkoillan jatkoja sinne kaikille ja tällä lailla herkkuja saa syödä, mutta muistakaa hampaat pestä. Ei tältä repiä leikoja irti niin kuin mulla.